Perinteinen Ladogafest urheilu- ja matkailufestivaali jatkuu Laatokan rannikolla. Tapahtuma kajahtaa vuosittain Euroopan suurimman järven rannoilla sijaitsevissa kaupungeissa, eli Karjalan ja Leningradin alueen kaupungeissa sekä Pietarissa. Euroopan suurin makeavesijärvi Laatokka on suuressa suosiossa oleva erittäin kaunis matkailu- ja nähtävyyskohde, jolla on samalla taloudellisesti suuri merkitys niin Luoteis-Venäjän kuin yleensä Pohjois-Euroopan kehitykselle. Festivaali kestää 15. elokuuta saakka. Tänä vuonna tapahtuman pääkaupunkina on uusi Laatokka. Festivaali koostuu liiketoiminta-, kulttuuri- sekä urheilu- ja matkailuohjelmasta. Kulttuuriohjelmia ja ekologisia toimenpiteitä järjestetään kaikissa festivaaliin osallistuvissa kaupungeissa. Jo 4. kertaa tapahtuman yhteydessä järjestetään sarja urheilutapahtumia, joita ovat muun muassa monimutkaisuudeltaan maailman tasoa vastaavat suunnistuskilpailut, maratonjuoksut, regatat, monipäiväiset pyörävaellukset ja maastokilpailut. Ladogafest-tapahtuman juhlalliset avajaiset pidettiin uudessa Laatokassa, josta myös suuri Laatokka-regatta starttasi. Maanantaina Aunuksessa pidettiin toinen historia- ja kotiseutukonferenssi, joka yhdisti alan historian tutkijoita, tiedemiehiä ja asiantuntijoita.